Minä olen Harju. Lenkkipolku. Viileä laine kesäpäivänä. Olen koti. Oma rauha. Naapurin avoimena kutsuva ovi. Olen kohtaamisia. Talkoita. Kentällä kiirivä kannustus. Oletpa ihan tuore tai jo varttuneempi elämäsi kunnossa. Tai vain nautiskelet. Oletpa jo tuttu tai vasta vierailulla. Ei väliä sillä, ketä rakastat, kannatat, ilahdutat. Olen sinua varten, jotta sinun olisi hyvä asua siellä, missä elät. Minä olen Vihti.